Arvoisa puhemies, ärade talman! Pääministerin takki kääntyi rivakasti. Huoli luontokadosta loppui lentomatkalla Egyptistä Helsinkiin. YK:n ilmastokokouksessa kansainvälinen media sai kuulla, kuinka on viimeinen hetki puuttua ilmastonmuutokseen ja luontokatoon. Ja nyt EU-komission asetus siirretään seuraavalle hallitukselle ajatuksella, että sitä olisi hyvä vastustaa. Ja tätä tämä hallituksen koko kausi on ollut. Kaikki tärkeät päätökset siirretään seuraavan hallituksen vastuulle. Tärkeintä on, että kansainvälinen media noteeraa pääministerin juhlapuheet. Ruotsi vastusti tätä asetusta jo vuosi sitten, mutta Suomi sai muotoiltua tämän venkoilun vasta viime yönä. Miksi emme tehneet Ruotsin kanssa yhteistyötä? Mutta tämä välikysymys tiesi paikkansa, kun joku päätös oli pakko tehdä ja joku kanta muodostaa. Hallitus pysyy kasassa purukumivirityksillä, mutta toimintakykyinen se ei ole. Ja keskusta on aivan oma lukunsa. Vasen käsi ei tiedä, mitä oikea tekee. Pääministeri ja hallitus ovat epäonnistuneet perusteellisesti ja laiminlyöneet täysin keskeisen tehtävän, eli valvoa Suomen ja suomalaisten metsä- ja maanomistajien etua EU-politiikassa. Tämä jatkuva selittely, kollektiivinen vastuunpakoilu ja poliittisten irtopisteiden keräily vain pahentaa tilannetta. Sanon sen nyt selkosuomeksi. Hallitus heräsi tähän asiaan aivan liian myöhään. Hallitus nukkui onnensa ohi. Älkää selittäkö, katsokaa peiliin. Suomen hallitus on vuosia laiminlyönyt metsäpolitiikkaamme. Metsät kuuluvat kansalliseen päätösvaltaan. Tällaista asioista pitää tehdä päätös ajoissa, tehdä suunnitelma, ottaa kantaa ja vaikuttaa. Mitään näistä ei ole pääministeri eikä hallitus ole tehnyt, ja pääministeri vastaa henkilökohtaisesti Suomen EU-politiikasta. Mitä se vastuu tässä tapauksessa tarkoittaa, pääministeri Marin? EU:n suuntaan ratkotaan yksittäisiä kysymysten kautta. Jos Suomi ei ymmärrä olla näihin keskeisiin ratkaisuihin vaikuttamassa, olemme automaattisesti täydellinen ajopuu ja ikuinen nettomaksaja. Velkapaketin piti olla ainutkertainen ja tarkkarajainen. Ei ole ollut ainutkertainen eikä tarkkarajainen. Nyt meille tullaan Euroopasta neuvomaan, kuinka meidän pitää hoitaa metsiämme ja maitamme. Suomalaiset osaavat hoitaa metsänsä ja maansa. Näissä asioissa meitä neuvovat vihervasemmistolaiset osaavat ainoastaan kasvattaa tulppaaneja. Arvoisa puhemies, ärade talman! Jatkuvalla vastakkainasettelulla ja riitelyllä emme saavuta yhtään mitään. Ilmastonsuojelu ja luonnosta huolehtiminen ovat äärimmäisen tärkeitä asioita kaikkien mielestä. Nyt onkin kysymys keinoista ja erityisesti Suomen ja suomalaisten roolista. Kysymys on aikataulusta. Hosumalla ei synny mitään kunnollista. Liian fanaattisesti ilmasto- ja luonnon asioihin suhtautuva vihervasemmisto yrittää sosialisoida suomalaisten omistamat metsät ja yrittää viedä voitot metsäyhtiöiltä. Mutta ei se niin voi mennä. On käsittämätöntä, että hallitus sitoutuu erilaisiin tavoitteisiin ilman kunnollisia selvityksiä niiden aiheuttamista kustannuksista. Kysymys on tasapainosta. Ei taloutta voi liikaa alistaa muille tärkeille tavoitteille. Ilman toimivaa metsätaloutta meillä ei ole varaa ylläpitää nykyistä hyvinvointia. Ilman kaikkien yritysten kasvua, investointeja ja terveitä työpaikkoja Suomella ei ole tulevaisuutta eikä edellytyksiä ilmastonsuojeluun ja luonnosta huolehtimiseen. Arvoisa puhemies, ärade talman! Merkittävissä kansallisissa päätöksissä meidän pitää olla paljon yhtenäisempiä ajoissa liikkeellä ja vaikuttamassa. On aivan eri asia suhtautua kriittisesti kuin vastustaa. Ja tätä eroa ei tunnu pääministeri ymmärtävän, vaikka hän vastaa hallituksessa EU-politiikassa. Näin löysällä ja hajanaisella puheella Suomella ei ole mitään vaikutusvaltaa EU:ssa, vaikka nyt puhutaan Suomen kannalta täysin keskeisistä asioista, ja tästä hallitus on täysin vastuussa. Olen EU:n kannalla, mutta kriiseistä huolimatta kehitys on huolestuttavaa, kuten esimerkiksi
yhteisvelka koronan takia ja uusia velkapaketteja. EU:ssa rakennellaan niitä, vaikka ei niistä meillä vielä puhutakaan, vaikka juuri niistä pitäisi nyt puhua. Jos annat pikkusormen, ne vie koko käden. Kannatan Grahn-Laasosen esittämää välikysymystä. Ja näin on ryhmäpuheenvuorot kuultu, ja nyt myönnän